parasta peukkuteippiä mitä on. Miten mä itse käytän tätä, niin yleensä vähän niinku pyörittelen itteeni poispäin. Aloitan täältä peukalon alaosasta. Laitan about näin. Vedän se suht tiukalle, tän saa aika tiukalle, mutta silleen vähän niinku 89% vedän siitä ja pistän ympäri tuolta yläkautta. Jonka jälkeen mä tuun toiselle kierrokselle ja siirryn vähän ylempää peukaloa tietenkin. Katon, että peukalon pääty näkyy, koska kilpailussa peukalon pää pitää näkyä. Täältä näin ympäri ja mä vielä tykkään pistää tuolta yläkautta kolmannen kierroksen. Ja samalla koko ajan vedän tästä. Se on suht tiukalla. Tuolta näin kolmas kierros ja käytännössä näin helposti katkee pois. Ja vielä pyöräytän tai teippaussuuntaan. Ja sit se on valmis. Ja tähän suuntaan sen takia, koska kun ottaa sormilukon, niin käytännössä jos pistäisi itseään päin kiinni, niin sormilukkohan pikkasen vähän lerpsattaisi silleen, että se avalaisi sen teippauksen. Mutta tämän mukaan kun katkaisee sen tuolta oikealta kohdalta, niin käytännössä ei vahingossa omat sormet avaa sitä teippausta. Ja käytännössä vaikka teippi katkaisisi tosta noin, eli pääty on tuolla, niin ei siltikään pääsisi avaamaan sitä teippiä versus jos se olisi siihen toiseen suuntaan, niin sehän saisi aika vahingossa itsekin auki.